No morjesta teille kaikille, Sukulyfi täällä taas ja tervetuloa ensimmäistä kertaa Haluatko miljonääriksi pelin pariin. Te olette ehkä kattonut viime päivinä, kun porukka on tätä peliä pelailu, ja te tiedätte, että tää on todella vanha peli näin alkuperältään. Eli tosiaan tässähän ei kilpailla mistään euroista, vaan tässä kilpaillaan markoista. Vau, wow, tää on niin vanha peli. Mutta joo, tosiaan... Hyvät katsojat! Ei sinä! Tervetuloa Haluatko miljonääriksi ohjelmaan! Tosiaan oli vähän liian kovalla toi, niin piti hiljentää. Mutta ootte ehkä nähnyt, kun Eetu esimerkiksi on tätä nyt viime päivänä tätä peliä pelailut. Ja mä mietin, että näyttää ihan mielenkiintoista pelitä, niin miksi mä nyt itse lähtisin sitä pelaamaan. Että mä oon itse asiassa joskus pelannut tätä Pleikkari Ykösellä, kun tää on tullut. Eli monta vuotta sitten. Ja mä unohdin, että tällainen on kokonaan edes olemassa ennen kuin mä näin videota tästä nyt pari päivää sitten. Mutta mä mietin tosiaan, että te varmaan tiedätte tämän konsepti-idean tässä kysymyksiä, jos me vastaan oikein, meistä tulee maalla markka miljonääriä tässä pelissä. Ja jos me vastataan väärin, me ei saada yhtään mitään muuta kuin häpeää siitä, kuinka helpoihin kysymyksiin me ei saatu vastata. Mutta mitä kummempia mä selittelen tähän alkuun, lähdetään pelaamaan. Kiitos. Kiitos, montako pelaajan. Ensimmäinen kysymys, voiko tähän vastata väärin? Mä en tiedä, mitä mä painan. Mitäs mä vastaan väärin tähän kysymykseen? No, ehkä mä panon yksi pelaaja. Pum! Mukana ovat siis vain sinä, minä ja tietokone. Kyllä, saisinko juurikin näin. Nimesi? Sä kysyt mun nimeä vasta nyt! Meinaan, sä oot kutsunut mut tänne kilpailemaan, sä oot jo päästänyt mut pelaamaan, niin sä vasta haluat tietää mun nimeä sen jälkeen. Mitä? Sanot sä mulle jotain? Mä en kuulu. Mä en tiedä, mutta okei. Mun nimi on vaikkapa Huijari, koska varmasti tää on niin lupaava nimi päästä kilpailemaan mihinkään, joten miksikäs ei? Lähdetään pelaamaan. Lähdetään. Hei, nää äänet hyppäs aivan leikkovaa. Onnea matkaan. Hei, peli. Toivottavasti olet valmis. Mä en oo valmis, että sä nostat äänen voimakuuksia ihan yhtäkkiä. 500 markkaa. 500 markkaa, vau. Wow, tällähän melkein saa nykypäivänä ei mitään. Noniin, pitää ääniä vähän laskea, koska ne hyppäs itsestään ylös jostain syystä näin ja näin. Ladataan, yes. Missä seuraavista talviurheilulajeista jaetaan tyylipisteitä? Oisko mäkihypyssä? Mieti rauhassa, sillä sinulla on vielä kaikki kolme oljenkortta. 50-50, kilauta kaverille tai kysy katsomolta. Mä myönnän suoraan, että mulla ei ole mitään ideaa. Mä en hirveästi mitään talviurheilulajia koskaan kattele, niin en osaa sanoa. Mutta mä veikkaisin, että mäkihypyssä saa tyylipisteet. Ei mä kyllä tiedä, miksi sinä saa tyylipisteet. Olisiko murtomaa hiihdossa saa tyylipisteitä? Mä sanoin, että tää on mun vastaus, lukitaan. Siinä ei ole pakko vastata, jos et halua. No en mä halua vastata tähän, mutta kas sä nyt... Onko se lopullinen vastauksesi? No mä lukit jotain vastauksia, että kai tämä se on... Tämä oli... kilpailun helpoin kysymys ja vastasit siihen väärin. Sun pitää mennä aukomaan naamaa mulle sen jälkeen. Mä olin valitemassa mäkihypyn. Oh god. Ensimmäinen kysymys ja se meni väärin. Voi sentään. Voi. Kysymykset ovat helppoja vain. Hienoa. Kysymykset ovat helppoja vain, mutta en kerro. Haluatko jatkaa? No eiköhän mennä kokeilemaan. Kiitos. Kiitos. Tervetuloa uudestaan. Noniin. Niin, olet 15 kysymyksen päässä miljoonasta, ja jos olet valmis pelaamaan, tutustu tähän 500 markan arvoiseen kysymykseen. Okei. Tää on niin tyylikäs tää musiikki. Mikä seuraavista on miesten voimisteluteline? No ei se varmaan hevonen oo, eikä antiloppi, eikä myskihärkä, niin olisiko se Vicentti? Kato taas. Mä sanon ihan täysin suoraan, että mulla ei tässäkään kysymyksen mitään ideaa, mitä mun pitäisi tähän vastata, koska... No en oo kyllä varmaan koskaan kuullut ikinä mistään näistä ainakaan voimistelutelineenä, joten pistetään Vicentti. Oletko aivan varma? Olen aivan varma. Annapa mulle pisteitä, tämä anna mulle pisteitä. Tämä oli kilpailun helppo. Ei! Ja vastasit siihen väärin. Oikea vastaus on... oli Hevonen! Onneksi mä en ole oikeasti kilpailemassa tuolla, mä otan jatkuvasti nolla markkaa, ei paljon ole totta. Kiitoksia. Mennäänpä kokeilemaan vielä yhden kerran uudestaan. Miksi tää peli aina heittää volyymin kaakkoon, kun mä yhden kerran häviän? No niin, ja me päästään jälleen kerran kilpailemaan tänne. Ja jos mä me tällä kertaa saa sitä kysymys oikein. Meillä on kolme olinkortta, niin sen pitäisi toimia. Nyt tuli kysymys, johon minäkin osaan vastaa. Mikä seuraavista on ruokalaji?
A. kissan käpälä, B. kalakukko, C. koiran putki vai D. ketunleipä? Sillä sinulla on vielä kaikki. Mä mietisin rauhassa, mutta kerta sä menit avaamaan sen suusi, niin mä otan kalakukko ja lukitsen sen. Nyt annat mulle se mun 500 markkaa. Lukitaanko vastaus? Mä lukitsin jo sen vastauksen. Totta kai se on. Totta kai se on. Silloin kun mä saan kysymyksen väärin, se oli kilpailun helpoin kysymys ja vastasit väärin. Se on 1000 markan arvoinen. Ja nyt kun mä vastaan oikein, totta kai se on. Niin kuin mun pitäisi tietää tällainen. Mikä seuraavista ei liity yleisurheilun heittolajeihin? No katsotaanpa. A. kiekko, B. seiväs, C. moukari vai D. 50-50. Keihäs. Kilauta kaverille. Mitä yleisurheilussa näistä ei katsomatta heitetä? Nämä on kaikki hirveitä urheilukysymyksiä, enkä minä tällaisia kato, pitäisikö mun tietää? Mä en tiedä. Mä oon niin huono näissä, että mä soitan heti kaverille. Pum. Haluat kilauttaa kaverille? Kyllä haluan. No soitetaan hänelle. No soitetaan, mitä se sanoo? Muista, ettei sinun ole pakko noudattaa hänen neuvoaan. No ei tietenkään pakko noudattaa, jos se vastaa väärin. Halo, tämä on pilapuhelu. Halo. Halo. Vastaa. Vastaa jo. Huominen. No hei Markku. Markku. Täällä Lasse Lehtinen. Haluatko miljonääriksi ohjelmasta? Moi. No terve, terve. Kaverisi on kilpailemassa ja hän on juuttunut toiseen kysymykseen arvoltaan 1000 markkaa. Kyllä. No anna tulla. Noniin. Markku, kysymys on tässä. Ja 4 vastausta. Kerro meille se oikea. Niinpä Markku, et vastaa väärin. No jos tuosta pitää valita, niin se taitaa olla tuo seiväs. Seiväs! Seipä heitto! Kiitos vastauksesta, sä oot sitä mieltä. Markku! Markku! Markku, älä jätä mua! On B. Markku! Älä jätä mua! Sus pitänyt miettiä näitä muitakin vastauksia, mut sä annat mulle vaan yhden. Markku! Ei, tuu takas, mä en saa sua soitettua enää. Lasse Lehtinen, anna mu soittaa. No, hei, kerta Markku oli niin itse varmaa, että vastas on B. seiväs, niin kyllä minäkin olen hyvin. Olen aivan varma. Aivan varma oleva, luki sen vastauksen. Oikein. Yes, Markku, saatte mään. 1000 markkaa. Kiitos, Markku. Mä luotin suhun, niin mä sain 1000 markkaa. Tälläkin rahalla mä saan ostettua en yhtään mitään nykypäivänä, tässä mutta tässä on kysymys numero 3. Noniin. 2500 markkaa. Hyvä, no niin, anna tulla. Kuka seuraavista antaa televisiossa muun muassa tuulivaroituksia? A. Karita Tuomola, B. Riitta Väisänen, C. Pekka Pouta. Ole hiljaa, Lassi, kun mä yritän puhua, please. Mä yritän keskittyä, mä en halua mitään 50-50, mä yritän keskittyä kysymykseen ja sä puhut mun päälle. Please, älä tee sitä. Vai D. Ben Furman. Mun on tästäkin varmaan pakko myöntää, että mä olen ainoastaan kuullut Pekka Poudasta näistä 4 vaihtoehdosta ja hän antaa ilmeisesti sääennustuksia. Mä en tiedä, onko tuulivaroitus, kuuluiko se sääennustukseen. Mä voisin hyvin, hyvin vahvasti kuvitella, että kyllä, mutta koska te katsotte tätä videota, mitä ikinä mä vastaankaan, niin se on todennäköisesti väärin, niin saatte nauraa. Saatte nauraa, jos mä en tiedä tätä vastausta. Mutta 2500 markkaa odottaa mua ja mä en halua turta mun olinkorsia, joten mä vastaan C, Pekka Pouta. Onko tämä lopullinen tämä vastauksesi? Tämä on lopullinen vastaukseni, kyllä Lasse. Sinulla on nyt 2000. Oi, no niin, se ei ollutkaan niin. Se on helppo kysymys, kun sä et tiedä niitä 3 muuta nimeä, niin se on helppo kysymys. Vuorossa on 4. kysymys. Noniin, neljäs kysymys. Pärjännyt hyvin, joten kiitos. Älä hätäile. No en hätäile, mä yritän keskittyä. Katsotaan tätä 5000 markan arvoista kysymystä. Minäpä katson. Mikä seuraavista rauhassa, tarkoittaa samaa? Sillä sinulla on vielä 2 oljenkortta jäljellä. Kuin telekopiointi. Haluatko kokeilla 50-50? Kyllä mä tiedän. Kyllä mä tiedän, että mulla on 2 oljenkortta. Kyllä mä tiedän. Mä näen ne täällä. Siinä, no teillä näköjään tää facecam vähän peittää, mutta 50-50 puhelin ja katsomo. Telekopiointi, niin onko se näistä A. fax, B. telex, C. minitel vai D. ISDN? Jos en mä nyt aivan väärässä ole, hyvin väärässä ole, niin faksaamisellahan tarkoitettiin sitä, että lähetettiin joku viesti, joka se laite tulosti tai jotain sinne päin. En ole koskaan käyttänyt tätä laitetta, koska tää on niin vanhaa teknologiaa, mutta sellainen käsitys mulla on syntynyt. Mä varmaan veikkaan, että mä olen taas väärässä, mutta no ISDN on musta joku nettityyppi ja nämä 2 mä en edes tiedä mitä nämä on.
Joten, Lasse, sä pääst ehkä nauramaan mulle, tai ehkä sä et pääse nauramaan mulle, mutta mä otan vaihtoehdon A-faks. Olen aivan varma tästäkin, joten lukitaan se. Olet oikeassa. Kiitos, yes. 5000 markkaa. 5000 markkaa rikkaampi. Se on näköjään, että pitää osua ne oikeat kysymykset kohdalle, niin ne menee jopa oikein. Vau. Sinulla on vielä 2 oljenkortta jäljellä. Kyllä. 50-50. Kyllä, kyllä. Tai... Kysy katsomatta. Kyllä, vaan huijaskohan nää katsomatta haluaa, että mä en voittais. Seuraava kysymys takaa, että saat ainakin 10 000 markkaa, jos vastaat oikein. Selvä homma. Kysymys kuuluu näin. Noni, missä maassa olet, jos ostat tomaatteja Piazzalta? Tämä on viimeinen kysymys, johon vastaamalla mulla ei ole mitään idea. Joutua lähtemään tyhjin käsin. Joten mieti rauhassa. Yrität sä nyt sä ihan tahalla sanoa, että sä lähdet tyhjin käsi, jos sä vastaat väärin, joten mieti rauhassa. Mieti. Eli onko tämä paikka, jossa saa tomaatteja Piazzalta A. Ranskassa, B. Venäjällä, C. Alankomaissa vai D. Italiassa? Mulla tulee mieleen sanasta tomaattia Piazza, niin Italia, koska pizzaa, mutta mä en todellakaan tiedä, mikä on Piazza, joten tik, tik, tik. Tik. Mä kysyn katsomolta. Katsomo jävät haluat tietää. Haluat siis kysyä katsomolta. Kyllä. Ette huijaa. Valmistautukaa te siellä katsomossa auttamaan kilpailijaamme. Kyllä. Heidän mielestään se on D. D-vaihtoehto. Selvä homma. Noudatko katsomon neuvoa? Kyllä mä luotan katsomon neuvoa. Ei niillä ole mitään syytä valehdella huijata tässä asiassa meikäläistä, joten olen aivan varma. Italiassa saa tomaatteja Piazzalta. Jos vastaus on oikein, voitat ainakin 10 000 markkaa. Onko se oikein? Kerro se, onko se oikein? Onneksi olkoon. Yes. Mä olisin vastannut Italian muutenkin, mutta mä en halunnut hävitä. Mä haluan voittaa mun 10 000 markkaa. Sitä ei voida ottaa sinulta pois. Mahtavaa. Meillä on virhe järjestelmässä. Olette vastanneet väärin. Rahasi menevät pois. Anteeksi, mutta näin olet se vain. Olet voittanut 10 000 markkaa, yes. Jonka saat pitää varmasti. Mahtavaa. Riippumatta siitä, mitä seuraavaksi tapahtuu, saat mukaasi ainakin 10 tonnin. Joo, se kävi jo katsopa selväksi. Katsopa tätä kysymystä, kyllä. Vaikka siihen on ihan sama vastata vaikka arvaamalla. Tämä on kolmas kerta, kun toteat, että saan 10 000 markkaa, vastasin oikein tai väärin. Mutta katsotaan kuitenkin, nyt on sama vastaava karvaamalla. Sitähän mä oon tehnyt suurimman osan näistä kysymyksistä, että älä huoli. Mitä korukiveä kutsutaan myös sinikiveksi? A. Jadea, B. Ametistia, C. Turkoosia vai D. Rubiinia? Nämä kaksi... Mieti rauhassa. Mä veikkaan, että nämä kolme on vielä eivät ole sinisiä. Rubiini, ametista tai turkoosista en tiedä. Mä veikkaan, että se on... Jadekin on vissi vihreä, eli se on todennäköisesti turkoosi. Mutta kun mä en ole varma, sinne menee meidän viimeinen oljenkorsi, Klinks. On aika käyttää 50-50 oljenkorsi. Kone poistaa kaksi väärää vastausta. Kone poistaa kaksi oikeaa vastausta. Oikean vastauksen vain ja yhden väärän vastauksen. Selvä homma. Noniin Lasse, se on Jade tai turkoosi. Siis A vai C? Mä en halua liikaa alkaa miettimään vääriä vastauksia. Se on turkoosia, kyllä. Olen aivan varma tästäkin vastauksesta. Voitit juuri 15 000 markkaa. 15 000 markkaa. Yes. Yes. Tämä on ennätys. Mä hävisin ekan kysymyksen, nyt mulla on 15 000 markkaa taskussa. Olet enää 9 kysymyksen päässä miljoonasta. Mä sanon suoraan, Lasse, että ei varmaan tule onnistunut kysymyksi tonne asti. Katsotaan. Entistä nopeammin. Entistä nopeammin. Mutta riskit kasvavat nopeasti. Kyllä. Rahaa tulee enemmän, katsopa, mutta riskejä tulee myös. 30 000 markan kysymystä. Katellaas, miten menee 30 000 markan kysymys. Let's see how it goes. Kuka on perustanut monialayritys Vihuri Oy:n? B. Pentti Vihuri. A. Pentti Vihuri, B. Antti Vihuri, C. Väinö Vihuri vai D. Sulo Vihuri? Ensinnäkin mä haluan todeta, että mulla ei ole mikään idea, mikä on Vihuri Oy, ja mä en ole koskaan mielestäni kuullut näitä nimiä, joten... No, mulla on 25% mahdollisuus vastata oikein, 75% mahdollisuus vastata väärin. Ja koska mä todennäköisesti... En saa minun mieleni sopukosta haettua oikeata vastausta. Niin se on sama vasta. Mä veikkaan, että Antti Vihuri, koska kuulostaa niin sellaiselta nimeltä, joka olisi voinut perustaa tämän nimisen yrityksen.
mä hetken otan pienen hengähdystauon. Mä henkisesti valmistaudun tähän murskaukseen, kun Lasse pääsee sanomaan, että oi, nyt meni väärin. Ei ollut, kuule, ei ollut B-vaihtoehto. Mutta no, nyt on aika katsoa, miten käy. Eli B, Antti Vihuri. Kyllä. Siis lopullinen vastaus. Tämä on lopullinen. Eikö ei oo? Oletko? En oo varma. Onko tämä... Ei oo! No okei, ehkä mä en pelleile. Kyllä mä haluan lukita. Lukitaanko vastaus? Varma. Olen ehdottoman varma. Voitit että... juuri 30 000 markkaa. Mä sanoin, musta tuntuu, että Antti Vihuri on perustanut toi ja se oli oikein. Nyt on hyvä mennä mutu tuntumalta. Hyvin toimii. Noni. Yes. Sinulla on nyt 30 000 markkaa. Yes! Milloin tää häviää? Oikea vastaus on 50 000 markan arvoinen. Selvä homma. Kysymys kuuluu näin. Kerro mulle kysymys, mä haluan vastata siihen. Minä haluan vastata siihen, ehkä väärin tai oikein. Mikä punaisen vaatteen ominaisuus raivostuttaa härään? A. Tuoksu, B. Väri, C. Materiaali vai D. Liike? Eikö se ole se väri? Siis miksi sä mainittaisit, että punaisen vaatteen ominaisuus, niin kuin punaisen vaatteen? Mä en tiedä, miten se punainen vaikuttaisi tuoksuun, materiaaliin tai liikkeeseen. Nehän heiluttelee ne härkätyypit sitä vaatetta, se härä eessä, joo, mutta sekään nyt ei varsinaisesti punaisen vaatteeseen liity. Eli mä vastaan, että B-väri on, mikä raivostuttaa härän. Ja tää on varmaan. Tekisi mieli sanoa, että voitit 50 000 markkaa, mutta ikävä kyllä vastaus oli väärä. Oikea vastaus oli D. Mä mietin, että se on se liike tai se väri, mutta kun aina korostetaan sitä punaista väriä. Voitit 10 000 markkaa. Kyllä, kyllä. Eikä se ole ihan pikkurahaa. Ei ole pikkurahaa, mutta älä please nosta mun äänenvoimakkuutta, kiitos. Näin. Mutta kiitoksia kilpailusta. Ei se mitään. Oli ehkä mukava tulla nolaamaan itseni tänne näiden kysymysten pariin. Kilpailet uudelleen miljoonasta. Kyllä, kyllä. Mutta siis mä oon aina luullut tuota härkävaatteessa, että se on se väri, mikä raivostuttaa härään. Mutta kun se aina niin kuin sanotaan, että se on se punainen, mikä siinä on niin tärkeä. Mutta mä en tiedä, että se punainen liikkuu, mikä häiritsee, vai onko se liike ylipäätänsä. Eli se voisi olla minkä tahansa värinen, vai mikä. Mä en suoraan sanottuna tiedä. Mutta joo, tässä näette kuinka huono mä oon tällaisessa tietokilpailuvisasysteemissä. Toivottavasti te piditte tästä videosta. Mun mielestä tähän on tosi hyvä lopetella tää. Mä haluan katsoa nopeasti, että päästin mihinkään topscorelle. Loistavaa. Päivän voittajat, huijari! No kyllä me ollaan topscorassa, kun me oltiin Antti, joka on pelannut tätä peliä nyt tällä koneella. Mut joo, hei! Tähän on hyvä tämä video alkaa lopettelemaan. Jos te pidit tästä videosta, jättäkää ihmeessä tykkäys tälle videolle. Niin se näyttää täältä nähdä jatkossakin lisää tätä Haluatko miljonääriksi -peliä. Ja hetkinen, me ollaan kaikista voittajista toiseksi parasta, ei mikään huono sija. Ja jos teillä heräs mitään kommentoitavaa sanottavaa, niin jättäkää ihmeessä kommentteja sinne videon alapuolelle kommenttilootaan. Ja jos ette nyt jostain syystä sitä olla vielä tehneet, niin kannattaa ehdottomasti pistää meikäläisen kanava tilaukseen, niin pysytte perillä meikäläisen uusista videoista sitä mukaan, kun niitä tänne meikäläisen kanavalle tulee. Joo hei, tämähän on tosi hyvä lopettaa tää video, joten pidemmittä puheita, se on Glyffi, moro!